terve. Sitten tämmöistä oli Food Story. Tämä on sarjoista joku uutuus meillä. Sattui vaan naisystävän silmään tuo Prismassa ja oli sitä mieltä, että tekisikö videon, kun tässä on silikanaa ja pastaa, eli silin takia, niin se on kyllä ymmärtää tämän mun touhuni, kun tämmöisiä kaikkia kivoja aina huomaa. Tämä on niin kuin silillä maustettua tomaattipaprikakastiketta, kanaa ja pastaa. Ja tämä sitten niin on mun mielestä on sisältä. Täällä on ainakin joku maustepussi. Tämä on tämän näköistä. Kyllä tämä äkkiseltään näyttää niin kuin ihan hyvältä. Katsotaan mitä tämä vähän sanoo tuosta, mitä tässä on. No, tämä on saarioisten, sitten ei tuomita tätä sillä perusteella, että kun ajatellaan saarioisten roiskeläppiä, niin tämä on kyllä ihan hyvännäköistä tämä sisältö. Ja mä teen kyllä semmoisen jutun, että tässä käsketään niinku tökkiä reikiä ja sitten 3 minuuttia mikrossa, niin mä teen kyllä semmoisen jutun, että mä otan kulmasta auki vähän tätä siinä mielessä, että siinä polttaa sitten kätensä ihan kivasti, mutta tehdään nyt vähän noita reikiäkin sit siihen. Ja tästä oho, mikäs tuoksu täältä tuli. Ensi vaikutelma ei ainakaan ollut mitenkään houkutteleva. No, niin kuin mä sanoin, ei tuomita. Maistetaan tosta ihan pieni murunen, miltä tää maistuu kylmänä. Joo, housuille tietty naisystävä kiittää. Taas pyykistä. Mä pesisin kyllä itsekin pyykkini, mutta se on paremmin, kun mä en käytä pesukoneita, kun en mä ymmärrä niistä mitään. Siis täytyy sanoa, kyllä tää on niinku kylmänäkin ihan maukasta. Että ei käy kyllä kieltäminen. Ja kyllä tässä niin kuin hiukan se silikin maistuu, vaikka ei tuossa ollut sanottu, että paljon sitä on, mutta siis tämä on ihan kyllä maukasta, mutta kuumana sen sitten maistaa paremmin, niin laitetaan ne sitten mikroon vähäksi aikaa. Tulipa kuumaksi. Just tämän takia mä irrotin vähän tätä kulmaa, ettei polta käsiä, mutta antaapa sen hetken aikaa tuossa. Katsotaan nyt, kuinka tämän kanssa käy. Lähti tää aika hyvin irti. Tietysti tuolta jumittaa ja sitten kun se heltiä, niin no ei roiskahtanut. Tän näköistä. Ihan kyllä syötävän näköistä. Tässä oli aika ruotoinen hinta kyllä mun mielestä, siis tämmöiseksi pastaksi, niin mitä tässä on tätä 400 grammaa, niin tämä maksoi jotain 5,5 euroa ainakin, jos ei enemmän. Niin mitä siitä tulee se kilohinnaksi?
800 grammaa olisi 11 euroa ja siihen vielä päälle, niin tulee sitä varmaan joku 3-14 euroa. Että mun mielestä se on kyllä tämmöiselle pastalle aika kova hinta. Mutta mähän on köyhä ja valitan aina. Niin. Mutta maistetaan nyt sitten lämpöisenä. Ai niin joo, tää kastike tietenkin. Mutta maistetaan nyt ilman tota kastiketta. Täällä on kyllä ihan muutama kananpalakin, ettei sen puoleen. Tai broileri korjaana. Hyvä tässä nämä mausteet maistuu, ettei siinä mitään siis. Sanoisinko, että tulee tässä sen verran niin kuin silin niin sanottua poltetta, ettei se ole ihan sellaista hehkuasuusa, että välttämättä tosiaan semmoiset niin kuin naisystäväni, joka ei käytä mausteita, niin olisi sen mielestä tulista. Täytyy kyllä sanoa, että tämä on maukasta. Siis ihan hyvä tuote, mutta onkohan tämä joku uusi brändi, tämä Vostori. Käytäkää kommentteja, jos tiedätte paremmin siitä, kun minä olen niin tuolla brändillä nähnyt tuotteita, mutta jos en mä näe jotain kaupassa, niin ei se välttämättä tarkoita sitä, etteikö sitä olisi siellä. Tuosta meniköhän se auki asti. Ihme ja kumma meni. Saisikohan tällä lusikalla pikkasen tuolta? Maistaisi ihan tämmöisenään sitä. Tässä on kyllä hyvä semmoinen kermanen maku. Taisi oli oikeastaan varmaan se jogurtti. Mä ajattelin, että jos tässä maistuu sitruuna liikaa, niin se sitten välttämättä ei niinku. Mutta pistetään tonne nyt se ja maistetaan tämän ruoan kanssa. Tässä ei kyllä ollut sitä sitruunamakua niin paljon, että se olisi välttämättä näitä muita mausteita peitonnut, että siinä mielessä mieto. Siis tämän kastikkeen kanssa niin kuin. Tämä kyllä sopii tää. Harmi vaan, että se olisi saanut olla kyllä isompi bussi, mutta no joo, taas turpavaihde päälle tietysti 3 litran kastikepussi ja lihapullat jalkapallon kokoisia ja pysytään nyt vaan tässä niin kuin kohtuumäärissä. Siis toi kastike on ihan sillain niin kuin 9,5/10 ja sitten on kyllä tää pastakin ihan saman, että tää on sillä lailla yllättävän maukasta, kun aina on niinku sarjoista roiskeläpät vitsi, niin tää ei oo kyllä vitsi, että tässä on sillä todella hyvä maku ja kanaakin jonkun verran, että tai korjaan broileria. Tää on kyllä tosiaan niinku semmoista yllättävän hyvä ja sitten loppujen lopuksi tämmöisessä on semmoinen aterian verran kilokaloreita, kun puhutaan, että semmoinen 500 kilokaloria niin kuin aterialla, niin tai just semmoinen. Tosin tässä on kyllä niin kuin nopeita hiilareita, niin kuin toi makaroni, mutta ei nuo aleta sitten taas jeesustella tämmöisillä asioilla. Siis se on ihan selvä, että mä ostan tätä toistakin kyllä. On tää kyllä sen verran hyvää. Ja yksi hyvä puoli tässä on se, että säästää tiskissä. Pikkasen uuttelee vaan ja sitten muovijätteeseen. Otetaanpa sitten lusikalla näitä loppuja täältä vielä. Siis kerta kaikkiaan täytyy sanoa, että tämä oli tosi positiivinen yllätys ja tässä on kyllä sillä, että jos tykkää mausteisesta, niin
tässä on koko ajan semmoinen lämpö vielä suussa, että tässä on niin kuin se siljuttu sillä lailla kyllä aika hyvin esillä, että ei tuossa turhaa lue sili, että mä suosittelen sillä lailla mausteisten ystäville, että tämä oli kyllä ihan jees. Että kyllä menee mullakin vielä jatkoon tämä, ettei siinä mitään. Niin, tämmöistä sitten taas tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte ja tilaa kanavani, niin jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta Jaakka verelle ja ei muuta kuin morjens.